Saa sit muitakin ideoita, jos tää kusee koko ajan. No mulla ei ainakaan hirveesti hyviä ideoita oo. Ja tää nyt ei oo vielä onnistunut kertaakaan, mutta... Ei vielä. Ei. Mä menen vaan tähän, koska mä joudun menemään nopeasti ampuus. Ootteks te kolme rakka? Get your ass up here. Mitä? Tää kyllä sen valkotan. Nyt. Se hienosti tippu tonne alas. Mut hei, me saatiin nää nyt. Mitkä seuraavaksi? Minne on, mennään? Oota. Jotain sun. Nää sais helposti täältä. Ketkä? Nää kaks tyyppi täällä alhaalla. Ai sä oot alhaalla. No kato, mä menen tänne kattoo vähän, että mitä täällä on. Tuleeks joku munkaan tänne? Tänas. Joku mä oisin nähnyt tuolla jonkun. Mä ei sillä ollut tätä. Tulisko joku tänne? Ei tästä enää mitään. Katotaan. Mennään vaan valtamaan. No mennään kaikki alas täältä. Mikä on hienoa, jos me ei tiputa. No, sitä on. Miikka, mä voin kohtaa sulle vauhtia. Valtar! Ja kun mamma näin jotain, mennään näin tikapuun. Sä just niinku pääsit sanomaan, että toi siistiä on joku toi. Tää mun tyyppi on lopetellu, kun näin tikapuut ylöspäin, mutta ei ole. Mä vein just sanoin Miikalle, että mä voin potkaista vauhtia sun. Mä teen sen ihan ite. Sä et kerro. Öikö. Ajattelin, että vaan menis niihin sikapuihin, mut ei se hyppää niitä yli. Toi sun reaktios, olkaan. Kuka vittu sanoo olkaan, kun tippuu katolta. Mä otan tän puolemaan sen. Eikö se mukaan keren ampuu? Nice. Niin tässä me päästään Miikka alas tuolta. Kyllä me päästään, me keksitään tapa. Käyttäkää niitä helvetin. No niin, kato, mä pääsen alas. Mitä älä paina neljöä, älä paina neljöä, älä ikinä paina neljöä, se on huono idea. Jos se vaan niitä kapuittain, ehkä se ottaa niitä kiinni. No hienoa, me päästiin alas. Oikein, kuka vittu sanoo oh god, kun tippuu katolta? Oh shit. Niin ihan vasemmalla on yks. Siellä on vielä yks. Näettekö te se? Joo. Perfect. Oikealla. Tuolla näkyy tohtori tänne asti. Mä ammun ton yhdellä ylhäällä oleva. Tässä olisi kaksi tohtoria. Saattaa kuulla se. Mulla on vasemman puoleinen. Tässä on kaks tohtoria. Mulla on kello vasemman puoleinen. No mä otan oikean puoleensa. Mä ammun tän tohtori täällä ylhäältä, ei kun tohtorin, kun sotilaan. Okay. No niin. Meniks ne? Sit on vielä nää kaks. Joo. Nyt on nää kaks vielä. Eiks siinä oo sit kaikki? Ehkä. Missä se toinen on? No mä just pitäis tehdä. Venä mulla snipulta. Ai mä kierrän tonne toiselle. Mä oon tossa kummatkin. Tossa on toinen mulla. Tää, niin kenellä, mulla on toinen tää. Tää joka on tässä ensimmäisen. Kyykyssä oleva vai? Joo, ei oo kyykyssä oleva. 3, 2, mulla on tää joka puhuu puhelimessa. Mä käyn hakee auto. No sehän meni vittu tälleen niinku. Niin nyt kun joku osas tulla, niin saadaan tikapuuta vaikka kiinni. Nyt ei oo aikaa tollasen. Oikeesti. Kimi ei.
Aivan. Aivan. Oh, takapi. Jätkät. Älkää olko kato. Mä ainakin jäin niistä naa. Aha. Aha. Juoskaa. Tulukkaa kyytti. Tulukkaa tonne. Mikä? Pois ennen kuin tänne tulee lössiin, jos tänne tulee. Sinne vaan. Ennen kuin me ennen kuin me räjähdetään. Tää on kyllä aika nopea auto. On. Joo, tänne on tulos porukkaa. Joo, mut ei ammuta niitä. Toi sanoi just, että ei niille mitään syytä ampumista. Paitsi jos hälyttimet toi. Eikö he tänne? Joo, aja vaan. Ei ammuta niitä. Ne ei tee meille mitään. Niin. Aja vaan. Ei ammuta niitä, jotka tänne tulee. Mutta opiikki, ettei ne näe sua. You are an idiot! Syötetään niitä ahdolle. Kuinka laittaa ovi kiinni? Nyt voi samaa ovea. Nice. No niin. Noniin, hienoa jatka. Se oli vaikeeta, mut vitu hauskaa. Parasta saa vitikapuut. Mut mä en sentään hyppännyt katolta. No mut kato, mä sain pisteitä, kun mä hyppäsin katolta. Nätti. Flatti, flatti. Ai ai, mitä kikku. Sää meni. And this is John Cena! Voi vittu. Hyppää Harri! Siihen taakse istu. Niin mä menen. Älä vittu ku... Osaat sä nyt vittu okay. Istu. Joo, no mä nyt yritän löytää itteni vittu. Mä käyn etsiin niit koka... Mä käyn kattoo ne koka. No okei, okay, jänkää, mä tuun sinne ylös kanssa. Niin, koska pikat on täällä. God damn. Joo. Okei. Okay. Mä menen täällä. Elikkä... oliks tää meidän helikopteri? Juu. No mennäänkö me kaikki sillä vai veneellä? Kaikki menee. No, lentäjän paikalla näkee nyt, et tuuta nyt tänne lentäjään. No, venaa mua siin, vittu. Etsi mä näin. Nyt nekä hävittää noi... Varo, varo katso. Tulkko sä kyytiin. Ole kyytiin nyt. Joo, no. Hyvä! Wow. Hyvä! Wow. Just tuli vaan. Mä olisin siellä, niin mä löysin sua. Sorry guys. Niinku oikeesti. Sori, ei se pitänyt osu siihen vittu propelliin. Mä pyydän, et tuu tänne, meidän ei pidä mitään mut kun hävittää poliisit. Sit sä räjäytät itse. Way to go. Kimi just tuli before. No joo, selkeesti. Explosions!